Niin, tervetuloa kaikille tänne Parantolan metsien tilaisuuteen, jossa tarkoitus on paljastaa kunniataulu, joka on pystytetty sen kunniaksi, että metsät on saatu hankittua yhdistykselle ja kiitokseksi kaikille lahjoittajille. Ja meillä oli tarkoitus järjestää tämä tilaisuus alun perin yleisötilaisuutena, jossa oli kutsuttu kaikki lahjoittajat ja jäsenet tänne mukaan, mutta vallitsevasta koronatilanteesta johtuen pidämme sen nyt tällä kertaa niin, että kaikilla on mahdollisuus sitten jälkeenpäin päästä katsomaan tallenne tästä. Ja tää striimataan nyt suorana myöskin meidän Facebook-tilillä, eli jos siellä on etäosallistuja, niin tervetuloa myös kaikille teille. Ja mä annan nyt puheenvuoron meidän yhdistyksen puheenjohtajalle Tuomas Mikkolalle. Metsän seinä on vain vihreä ovi, josta valo ohjaa ystävänsä. Hyvät metsien ja Parantolan ystävät, nämä Risto Rasan sanat kertovat hyvin Parantolan metsien merkityksestä niille kymmenille lahjoittajille ja sadoille aktiivisille ihmisille, jotka ovat halunneet turvata nämä metsät aivan kaikkien käyttöön. Julkistettavassa kunniataulussa on 60 lahjoittajatahon nimet. He mahdollistivat tämän ainutlaatuisen hankkeen. Muutamat lahjoittajat eivät halunneet nimeään esille. Kiitämme lämpimästi teitä kaikkia. Yhtä ihmeelliseltä kuin suurimpien lahjoittajien mukaan tuleminen tuntuivat kaikkien yksityisten ihmisten ja yritysten merkittävät osuudet. Teidän tukenne kertoi, kuinka tärkeää oli turvata Parantolan männikkö. Siihen ympäristöön aallot Parantolan suunnittelivat ja uskoivat puhtaan luonnon ja ilman parantavaan voimaan. Nyt metsät saavat parantaa meidän ja tulevienkin polvien ruumiita ja mieliä. Asian synnyttämä into on jo näkynytkin juhlissa ja talkoissa runsaana osallistujajoukkona. Kiitän myös taulun ja logomme suunnittelijaa Birgit Paavolaa, taulun valmistanutta HT Laseria Kaarinasta sekä taulun pystyttämisen avainhenkilöitä Jukkaa ja Antonia sekä myös Viriä, Timoa ja Minnaa suuresta panoksesta, jonka olette metsien eteen tehneet. Meitä ajoi eteenpäin luja tahto vaikeimmallakin hetkellä. Kiitos uuden Parantola-säätiön edustajille Olavi Hiekalle ja Henna Helanderille, joka julkistaa pian kunniataulun. Parantolan hienon tulevaisuuden suunnittelu on käynnistynyt. Yhdistyksemme tarkoitus on tukea Parantolan kulttuuriympäristön säilymistä ja samalla turvata ympäröivien metsien käyttö virkistykseen, Parantolan nykyisten ja tulevien käyttäjien tarpeisiin sekä kulttuurimatkailuun. Toivotan vielä hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Ja seuraavaksi annan sitten puheenvuoron Henna Helanderille. Eli hän on tosiaankin täällä Parantola-säätiön hallituksen jäsenen ominaisuudessa, Alvar-Aalto-säätiön hallituksen jäsenä toimit myös ja Suomen arkkitehtiliiton eli SAFan puheenjohtajana. Ole hyvä, Henna. Kiitos. Tämä on aivan valtava ilo ja kunnia olla täällä teidän kanssanne. Nämä metsät merkitsee tosi paljon Parantolalle ja on merkinneet aina. Silloin kun Paimio valittiin tämän Parantolan paikaksi, se ei ole mikään itsestäänselvyys. Oltiin 20-luvun Suomessa. Suomi oli juuri itsenäistynyt noin 100 vuotta sitten. Täällä, minkä takia juuri Paimion Preitala valittiin, niin syy oli se, että täällä oli nämä mäntymetsät. Ja silloin jo tiedettiin, että metsät on se parantava
asia niin kuin ihmisen sielulle ja ihan tälle fyysiselle hengittämiselle, mikä silloin onkin tietenkin tuberkuloosi aikana se iso asia. Lisäksi kun lukee noita vanhoja historian kirjoja, niin sieltä käy ilmi tällainen 2 muutakin asiaa näiden metsien lisäksi. Toinen on puhdas vesi ja toinen on paikallinen sivistys. Eli Paimio on nähty silloin tällaisena niin kuin sivistyksen paikkana ja tämä metsä ja sivistys kuuluu yhteen. Mä luin tuosta 1800-luvun tällaisesta niin kuin luontokäsityksestä ja se on minusta aika kiinnostavaa, että silloin ei nyt ehkä ihan taistellut, mutta toki 2 tällaista vähän niin kuin vastakkaista käsitystä, että mitä luonto on. Oli Runebergin tällainen romanttinen käsitys, että villiluonto on täysin vastakkainen rakennetulle ympäristölle. Ja sitten oli Sakaris Topeliuksen ajatus, topeliaaninen ajatus, että kulttuuri, rakennettu ympäristö, ihminen ja luonto kuuluu yhteen. Ja ne tekee sen kokonaisuuden. Oikeastaan Paimion Parantola on ihan täydellinen esimerkki siitä topeliaanisesta ajattelusta. Että ihmisen hyvinvointi, ne kaikki liittyy rakentamiseen, mutta ne kaikki täytyy olla niin kuin sopusoinnussa tämän luonnon kanssa, metsän kanssa. Ja ne on tietenkin, kun me puhutaan ihmisen kulttuurista, niin sitten vielä ihminen. Ja se, mitä te olette tehneet nyt, mä oon seurannut tätä erityisesti Viri-Teppo Pärnän kautta, miten tämä metsä, tämä on oikeastaan aikamoinen jännitysnäytelmä, että näistä kaikista metsämyynneistä ja miten se vaikutti kyllä aika vaikealta tehtävältä siinä vaiheessa, kun oli ajatus ostaa 28 hehtaaria takaisin. Musta tässä on tapahtunut ihme ja te olette tehneet sen. Ja teillä on ollut vakaa usko ja vakaa niin kuin näkemys siitä, että tämä on tärkeää. Ja tällaisella tavalla niin voidaan tehdä ihmeitä, voidaan niin kuin löytää niitä oikeita tapoja toimia ja saada aikaiseksi jotain sellaista, mitä useimmat ihmiset ei usko, että on mahdollista. Ja musta tämä on vasta aloitus. Ihan sama juttu kuin Parantolassa. Me ollaan niin kuin alussa ja me pystytään tekemään tämä yhdessä. Ja mä oon vielä niin kuin erityisen iloinen tästä metsäjutusta, että tässä on niin paljon ihmisiä mukana. Ja mä toivon, että Parantolassa meillä on ihan yhtä lailla paljon ihmisiä mukana. Ja me saadaan niin kuin nämä asiat toimimaan yhteen. Ja tämä metsä merkitsee myös tälle Unescon maailmanperintöasialle. Se on todella oleellinen asia, että te olette tehneet suuren kulttuuriteon myös. Mä oon ihan hurjan iloinen ja koen suurta kunniaa, että juuri saan olla sitten täällä teidän kanssanne nyt itsenäisyyspäivänä 2020 täällä niin kuin 100 vuotta melkein siitä, kun tämä kaikki on alkanut, niin nyt alkaa niin kuin uusi alku taas. Ja me voitaisiin varmaan paljastaa nämä nimet, mutta tämä on vain niin kuin osatotuus, että meitä on paljon muitakin, jotka on hengessä mukana. Ei se raha ole aina se asia, mutta on hirveän hienoa, että monet ihmiset ovat halunneet olla mukana tässä. Kiitos paljon. Ja nyt tulee tämä jännittävä osuus, että mistä mun oikein pitää luonnua täältä. Oi! Kiitos Henna kauniista sanoista ja siinä se nyt seisoo se kauan odotettu kunniataulu, joka jää
jää tietenkin kaikkien meidän muistoksi ja metsässä kulkijoiden muistoksi myös tulevaisuutta varten. Että mikä hanke tässä on ollut taustalla tosiaan, niin kuin Henna sanoi, että on saatu turvattua sitten metsät takaisin Parantolan yhteyteen. Mut seuraavaksi meillä on vuoro laulantaa, niin odotamme innolla. Kiitos. Terve metsä, terve vuori, terve metsän luhtinas. Täs on poikas uljas nuori, resin käyhän voimaa täys kuin tuima tunturin tuuli. Metsän poika tahdon olla, sankarjylhän kuustis. Tapiolan vainioilla karhun kanssa painilyön. Ja maailma unholaan jakan. Vihreällä lattialla, missä ei seinät hämmennä. Tähtiteltiin korkean alla, käyskelen ja laulelen ja kaiku ympäri kiiri. Kenen ääni kiiri siellä metsän nimen lempeän. Jetalina miehen tiellä hieno hella hyppee ja kultakiharat liehuu. Ihanaa tällä rauha urhea on taistelu. Myrsky käy ja metsä pauhaa, tulta iskee pitkäinen ja kuusi ryskyen kaatuu. Metsän poika tahdon olla, sankarjylhän kuusiston. Tapiolan vainiolla karhun kanssa painilyön ja maailma unholaan jääköön. Ja seuraavaksi sitten vuorossa Parantola-säätiön hallituksen puheenjohtaja Olavi Hiekka. Joo, arvoisat läsnäolijat, kiitoksia, että olette olemassa. Tämä on perustettu säätiön kannalta tietysti äärimmäisen tärkeää, että nämä metsät ovat nyt osa tätä kokonaisuutta. Se on, ja koko Parantola ympäristöinen on osa paimiolaista identiteettiä ja se, mitä me nyt kaikki yhdessä haluamme tehdä, se ei ole mahdollista ilman vahvaa paikallista tukea. Siksi tämä on äärimmäisen hieno saada olla tässä nyt mukana. Ajattelin ihan muutamalla sanalla kertoa, että mikä on tämän perustetun säätiön tilanne tällä hetkellä. Minullahan sain toimia yhdessä varatuomari Heikki Aaltoalaisen kanssa niin selvityshenkilöinä, ja me teimme silloin vuonna 19 selvityksen siitä, miten Paimion Parantolan tulevaisuus voitaisiin järjestää. Kun me luovutimme sitten tämän selvityksen ministeri Saarikolle ja Mikkoselle ja siinä yhteydessä sitten saimme hienon starttirahan tätä säätiön perustamista varten nyt olemme sitten päässeet sellaiseen vaiheeseen, että lokakuun 27. päivä juhlallisin menoin allekirjoittimme säätiön, tai siis perustajat, jäsenet allekirjoittivat säätiön perustamisasiakirjan. Eli perustajiahan ovat Paimion kaupunki, Turun kaupunki, Varsinais-Suomen sairaanhoitopiiri ja sen lisäksi sitten tietysti Suomen valtio ja Alvar Aalto-säätiö ja vielä lisäksi sitten Artic.
Niin tässä on tämä joukko, joka on nyt yhdessä halunnut tämmöisen säätiön perustaa. Me olemme siinä vaiheessa, että me ilmeisesti tulevalla viikolla pääsemme niin sanotusti säätiön paikalle, eli me uskomme, että säätiön rekisteröinti tapahtuu tulevalla viikolla. On erilaisia toimenpiteitä pitänyt tehdä tämän perustamisen jälkeen, että on mahdollista päästä sinne säätiön rekisteriin. No nyt tässä yhteydessä vielä, niin me emme ole vielä talon isäntiä. Talon isäntä on vielä toistaiseksi Varsinais-Suomen sairaanhoitopiiri. Tässä on tapahtunut nyt sellainen järjestely, että Varsinais-Suomen sairaanhoitopiiri on perustamassa osakeyhtiötä, ja se sairaanhoitopiiri siirtää tämän kiinteistön, tämän osakeyhtiön haltuun tai omistukseen apporttina, ja meillä on nyt sitten tarkoitus, tai vuoden vaihteessa tapahtuu sitten tämä omistuksen siirto, niin että tämän yhtiön osakkeet siirtyvät säätiölle. Mutta vielä siinä vaiheessa me emme ryhdy talon isänniksi, vaan vasta 1.3. hallinta siirtyy tälle säätiölle tai tälle osakeyhtiölle ja sitä kautta säätiölle. Eli siihen asti Varsinais-Suomen sairaanhoitopiiri vastaa kaikesta ja sen jälkeen sitten toi säätiö ja sen omistama osakeyhtiö. Me olemme kuitenkin pieni säätiö ja tämmöisen ison kiinteistön vastaanotto tai haltuunotto, se on aika iso ja vastuullinen toimenpide, siksi me olemme halunneet varata itsellemme vähän siihen aikaa, jotta me saamme kaikki toimenpiteet asianmukaisesti tehtyä. Tässä yhteydessä on ilo myöskin kertoa, että juuri äsken tämän arvokkaan taulun paljastanut hallituksen jäsen Henna Helander niin on aloittanut myöskin nyt joulukuun 1. päivänä säätiön toimitusjohtajana. Eli Henna on tämän säätiön kasvot täällä ja maailmalla, tai kansallisesti ja myöskin kansainvälisesti. Tämähän on kohde, joka ei ole pelkästään niin kuin tämmöinen kansallinen kohde, tämä on myöskin kansainvälinen kohde. Mutta Henna on nyt sitten meidän henkilö täällä ja hallitus tietysti on Hennan takana ja vastaa sitten viime kädessä kaikesta, mutta me olemme Hennan tukena täällä. Näillä sanoilla niin vielä haluan kiittää kaikkia tätä teidän yhdistystä ja ennen kaikkea toivon, että meillä on hyvä yhteinen tulevaisuus täällä. Meillä on valtavan tärkeä tehtävä ja vain kaikki yhdessä, tämä metsät ja tämä hieno kiinteistökokonaisuus yhdessä muodostavat sen, mitä me haluamme suojella. Kiitoksia. Kiitos. Ja tähän lopuksi vielä niin haluan yhdistyksen puolesta todellakin kiittää kaikesta tuesta sekä lahjoittajia että yhdistyksen jäseniä ja kaikkia muitakin paikallisia, jotka ovat olleet tässä meidän tukena matkan varrella. Ja toivotaan tosiaan Parantola-säätiön kanssa menestyksekästä yhteistä tulevaisuutta ja niin kuin yhteistä menestystä Parantola-kokonaisuudelle. Sekä tosiaan niin kuin paikallisesti että ihan kansainvälisesti. Kiitos tosiaan meidän puolesta kaikille, kun tulitte paikalle, ja loppuun vielä lauletaan yhteislauluna niin itsenäisyyspäivän kunniaksi maamme laulu. Oivamme Suomi synnyinmaa, soi sana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa, kuin kotimaa tää pohjoinen. Matalli
tossaan. Ja kerran Paulus synnyin maan, korkeimman kairunsa. Viel lämper me saa nousemaan, sun toivos riemus loistossaan. Ja kerran Paulus synnyin vaan, korkeimman kairunsa. Ja erikseen vielä kiitos näille metsämiehille, jotka tulivat tänne itsenäispäivänä meitä varten laulamaan komeasti. Kiitos. Hyvää itsenäisyyspäivää. Niin. Vielä liikkumaan innostava taulu, kun täytyy hiukan siirtyä, että näkyy kaikki tekstit, kun se on koko ajan liikutaan. Tässä on tää kaarnan väri siis valittu. Niin, aivan.